No niin, heippa sinne kaikille ihmisille. Minä olen Riina ja tässä vieressä Terhi. Heippa. Ja me tultiin tekemään yhteisvideo. Ollaan tunnettu kyllä jo aika kauan, mutta nyt päätettiin, että nyt tehdään tällainen yhteisvideo, kun ollaan tehty välillä yhteisiä energiahoitoja netissä. Kyllä. On tästä jo aikaa, mutta tällaista yhteistyön muotoa ja minä siis olen energiaparantaja, näkijä ja tämmöinen yleisihminen näissä asioissa. Ja sen verran sanon mun liikkeistäni, eli universaalikauppa on loppunut ja Soul Songs-niminen konsepti minun ja Juhan kanssa on alkanut. Ja siitä en vielä osaa sanoa sen enempää, mutta meihin saa kyllä yhteyden sitä kautta ja varmasti tulee kaikenlaista uutta ihmeellistä meidän kauttamme. Ja sitähän se nimikin sanoo jo, Soul Songs. Mutta minä päästän nyt Terhin puheille ja kertoo hänen omasta yrityksestä ja vähän itsestä, että mitä tekee. Yes. Elikkä mä toimin Valosydämet nimen takana ja mä oon Terhi Pasto. Ja mä teen niinku energiapuhdistuksia ja hoitoja ja sitten siellä mun profiilissa mä teen joka perjantai kello 20 niinku tällaisen ilmaisen puhdistuksen sinun ja kotisi energioihin. Ja sieltä saa lähteä kokeilemaan, että miltä se tuntuu, mutta löytyy myös sitten niinku maksuisia puhdistuksia ja hoitoja, että tervetuloa tutustumaan. Että olen tehnyt jo pitemmän aikaa näitä sellaisen 20 vuotta apautteralla. Niin, ja alkaa olla aika lailla tätä kokemusta jo tältä pojalta ja sen takia lähdinkin tekemään tätä oikein yrittäjänä sitten. Joo, minä kyllä suosittelen hyvin vahvasti Terhin niin kuin mäkin minä olen aina kaikille sanonut, että jos on jotain sellaista, niin sitten ehdottomasti yhteys Terhiin. Että kyllä minä voin sanoa, että todella luotettavaa ja hyvää. Niin kuin, kiitos. Että luotettavaa energiaa ja semmoista, että hyvin toimii. Ja. Me ollaan kyllä aikamoinen voimakaksikko, Joo. että myös Riinalla on aivan mielettömät kyvyt. Jotta me tehdään tästä yhteistyötä aina väliin vähän missäkin asioissa. Kyllä. Että hyvin toimii yksin, niin sanotusti nämä. Käytiin äsken tuossa luonnosvoimaantumassa. Ja joo, oli aikamoinen tujaus täällä niin Kouvolan luonnosta. Joo, Terhihän on siis kauempaa. Joo, Seinäjoelta. Peräseinäjoelta se on pikkukyläinen. Niin. Sieltä kotoisin ihan maalta. Nyt ajateltiin, että ollaan puhuttu tosi kauan, että meidän pitäisi tehdä joku yhteisvideo, tosi kiva tuoda yhdessä asioita esiin. Ja joo. Nyt vasta oli sitten aika. Ja se oli hauskaa, että kumpikin sitä oli miettinyt omalla tahollaan, että pitäisi tehdä ja nyt se päivä koitti. Että monesti tehdään. Kaikki jutut, mitä höpötellään niin kuin yhdessä, niin ne on aina sellaisia että olen samalla aaltopituudella ja maailmasta ja energioista ja asiasta. Että, kyllä. Että jos on kysyttävää, niin kyllä minä voin sanoa, että Terhitkin kannattaa kysyä. Että siellä on kyllä sellainen tietopläjäys ja pankki, että on se kyllä. Kun ajassa tässä muuttuu kaikki ja asiat ja energiat. Onko sinulla siihen asiaan niin kuin mitään sellaista? Energioihin vai? Niin, siis ylipäätään näihin juttuihin mitään sellaista. No, mä tiedän, sillä että kun itse on elänyt koko elämänsä niin siinä. Niin, tää on niin normaalia, että kun pienestä pitäen oli niin, että kotona uskottiin näihin ja puhuttiin kaikkiin niin kuin henkimaailman juttuihin ja käytiin noirissa ja tällaisissa hakemassa apua ja niin kuin kaiken näköistä tämmöistä. Vanhaa viisasta. Niin se on vaan, että on kasvanut siihen ja niin kuin luontoyhteyteen ja kaikkeen, että se on niin kuin ollut aivan selviö, että se on jotenkin hauskaa, että nyt niin kuin tässä ajassa niin kuin ihmiset herää, että näitä aaltoja on ollut useampi tässä mun elämän aikana. Ja aina välillä tulee niitä, että ihmiset niin kuin innostuu näistä asioista ja lähtee viemään niitä eteenpäin, sitten se yhtäkkiä laantuu. Joo. Ja nyt on taas tällä uuden tulemisen aika. Ja tuntuu, että tämä herääminen on ollut ihan valtavaa. Ja ihanaa, kun on niin kuin itsellä ollut sillä tätä tietotaitoa aina, niin nyt sitä pystyy niin kuin jakamaan ihmisille ja auttamaan ihmisiä tässä ajassa. Että kun on paljon semmoisia ihmisiä vielä olemassa, jotka ei niin kuin tiedä näistä asioista mitään. Ja sillä lailla sitten kuitenkin alkaa tapahtumaan elämässä. Ja että kuinka heitä pystyy niin kuin auttamaan ja niin kuin neuvomaan ja vähän tuomaan sitä tietoutta näistä asioista. Että kaiken maailmassa voi olla kaikkea ihmeellistä yliluonnollista. On. Että kyllä se on kyllä jännä.
Miekin on monta kertaa miettinyt, että jos mie rupeisin kertomaan jotain videostoria mun koko elämäni aikaan sattuneista yliluonnollisista tapahtumista, niin niitä riittäisi. Että siitä on tullut mullekin kyllä niinku normaalia. Niin, joo. Että tietää mitä siellä on, tietää mitä on vastassa, tietää miten toimia, tietää miten suojautua ja ymmärtää, että ei tarvitse niinku liikaakaan pelätä niitä asioita. Joo. Pelko on se pahin niinku. Joo, ajattelin, että joskus muinoin ne on ollut aivan normaalia asioita nämä kaikki. Jotta me ollaan menty vähän kauas niistä. Että ehkä me löydetään uudestaan se kaikkeen tällaisen niin kuin se yhteys. Ja just kun käytiin metsässä, niin mietittiin sitä, että se luontoyhteys, jos se puuttuu ihmiseltä, niin se kadottaa osan itseä. Tai siis se ei tiedä sitä osaa itsestään. Niin, me ollaan osa sitä luontoa. Kyllä. Ja se on niin tärkeää, että sitten on sellainen... No, kun on ne juuret siellä syvällä maassa, niin sitten se on niinku sellainen, että se tuntuu koko elämässä, että oikeasti pystyy etenemään elämässä ja energia kulkoo niinku maan ja itsensä välistä, että sen tuntuu välillä, kun se oikein tuolta maaperästä nousuu jalkoja pitkin se äitimaan voima. Niin, myös sitten sinne ylhääpäin pitää olla se yhteys auki. Että energia kulkoo läpi. Itse asiassa mun on pakko mainostaa, että tuo taustalla on Terhin maalaama taulu. Se ei nyt näe kunnolla, mutta se on vielä. Joo, myös yksi harrastus, mitä niin tein, että olisi tarkoitus enemmänkin alta maalaamaan tuollaisia intuitiolla niin jotakin tauluja. Että se olisi kiva. Sen verran mitä sanoa, että meillä on paljon tullut samanlaisia niin kuin, ehkä muistikuvia meditaatiossa. Saman, niissä on se yhdiste. Joo. Kaikista eri vähän aikakausista ja paikoista. Ja se on ollut jännää. Niin menneitä on yhteisöä kuitenkin. Niin, joo. Atlantisia. Pyramidit ja lyyrä. Ei siis vielä järjellä edes tiedä, että mitä kaikkea siellä on ja miksi. Ja miksi myö nyt, niin kuin, mikä siinä on, että meillä on nyt tässä tällainen yhteistyökuva. Varmaan kaikki yhteistyöt tulee lisääntymään monienkin saralla. Niin, joo. En tiedä, onko se jotakin sielun perhettä tai jotakin. Meillä on niin vahva yhteys jotenkin, että se sieltä sitten pukkaa. Että on menneitä elämiä niin useampikin yhteisiä. Niin. On. Ja sitten kun on sieltä jostain tosi ja tosi jotenkin isoja juttuja. Onhan niitä varmasti pienempiäkin tällaisia normielämiä, mutta kyllä sitä on monta kertaa törmäälty. Tehty yhdessä asioita. Ja meillä on molemmilla sellainen kutina, molemmilla on vähän sellaista omaa tietoutta ehkä tulevasta, vaikka tulevaisuutta on vielä ei luotu, mutta miten ne voisi luoda. Tai miten se luodaan. Että ehkä opettaa ihmisille sitä, että miten sitä luodaan se, joka pystyy luomaan. Ja miettikää sitä, että kun kaikki luo oman semmoisen unelmatulevaisuuden, eli rakkaudellisemman, miksi me osaa puhua? Healing, parantumisen. Niin, parantuminen. niin kuin, että olen terve ja niin sehän monikertaistuu ympärille. Joo, ja kun se on se ajatuksen voima niin valtava, että oikeasti niin kaikki mitä sä ajattelet lähtee eteenpäin. Että mä oon monta kertaa omille lapsillekin sanonut, että kannattaa pitää se niin ajatus positiivisena, että se kyllä tulee sitten takaisin. Että ja sillä me luodaan se todellisuus tosiaan. Saadaan sitä runsautta, rakkautta ja valoa ja iloa niin elämään. Tokihan, sitten kun tulee se semmoinen haava, triggerikohta, niin kyllä se pitää se pian, mutta se pitää... Sitä ei saa parantaa. Toistaa. Kyllä. Mutta tällaista täällä. Ja me ajateltiin, että me annettaisiin tässä lopussa pelaan pieni valotujaus. Mie annan tietenkin sitä, mitä mie yleensä teen, ja sitten sie teet vähän sellaisia, mitä sie teet. Me tehdään vähän erilaisia asioita, mitkä sulautuu yhteen. Aivan mahtavasti. Tästä on nyt kokemusta monta kertaa tehty. Niin... Se on enemmän sellainen niin kuin maa, minä olen sitten vähän tuolla jossain ja sitten niistä... Maa ja taivas yhdistyy. Niin. Tämä on justiin näin. Mutta työ voitte istahtaa sinne, jos haluatte ottaa vastaan. Laittakaa silmät kiinni, rentoutukaa ja meneekö tässä nyt sitten 50 minuuttia? Katsotaan kuinka kauan se menee, mutta apauttia rallaa varmaan kuin semmonen. Ja että multa lähtee varmaan puuristusta ja sitten niin kuin valonvälitystä ja mitä nyt sinäkin teet, niin yhdistetään energiassa. Yhdistetään. Kaikkien kanssa. No me ruvetaan tässä aloittelemaan. Niin.
Joo. Tuli aika paljon siis puhdistusta myös, että Joo, tuli. oli vähän sellaisia raskaita energioita, voisiko näin sanoa. Että tuli vähän sellainen yhteyttä vähän lisältiin. Joo. Että... Energiat laitettiin virtaamaan. Niin, toivottavasti se auttaa. Niin, ja tuntuu sillä puolella, niin kuin, että kyllä. vastaanottajalla. Niin. Näinpä. No ei muuta kuin me kiitetään, jos katsoitte tänne asti. Kiitos. Ja ihanaa päivää. Joo, kaikkea hyvää. Moi! Moi!